Moikka! Ihan mahtava saada sut kyytiin. Huikeeta, lähdetään reissulle. Katsotaan mitä kivaa me keksitään. Ehkä me vähän pelataan sanapeliä. Valitaan kumpi, joko tai, semmonen joku tosi paha kysymys. Joo. Kumpi sä tekisit mieluummin? Ottaisit Timo Soinilta suihin? Joo. Tai olisit alasti Rautatietorilla tässä Helsingissä? Olisin alasti Rautatietorilla ehdottomasti. Se on jo periaatteessa se, kun mä kävelen täällä, niin se on jo melkein alasti kävelemistä. Toi oli liian helppo. Mä teen sulle vaikeamman. Ihan ehdottomasti liian helppo. Imisit Teuvo Hakkaraisen Isovarvasta tai harrastaisit seksiä Ville Niinistön kanssa? En tiedä, varmaan se Ville Niinistö. Koska seksi on kuitenkin hauskaa. Mm-hmm. Mutta varpaan imeminen ei ole kyllä hauskaa, niin se on ihan sama kenen varvas se on. Niin, se voi olla ainoastaan siis sellaisessa tilanteessa tietystikin kiihottava ja hauska, jos se on ihmisen fetissi. Niin ehkä varpaita. Sitten, mutta joku voisi imeä mun varpaita, mutta mä en imisi kenenkään varpaita. Se voisi olla ihan hauskaa. No mitä jos kävis näin, että sä oot lähdössä vaikka lennolla Pariisin kautta Nizzaa ja sit sä Pariisin lentokentällä korkeissa koroissa, sellaiset vähän avonaiset varpaat, paljastavat korkkarit, niin joku ranskalainen mies tuli siihen, oh bonjour, ja haluaa ehdottaa sulle, että hei, mä voisin maksaa sulle 100 €, jos mä saan imeskellä tässä sun varpaita, että kauan sulla on tää vaihtoväli seuraavalle lennolle, niin suostuisitko sä? Joo, totta kai. Mä veikkaisin, että se tuntuu varmaan aika mukavalta, ja varsinkin jos siitä vielä maksetaan. Mä voisin tehdä se ihan ilmaiseksikin, mutta jos vielä maksetaan, niin ehdottomasti. Ja ehkä jos tuo vielä niin jonkun kahvi tai jotain, mä voin siinä samalla kahvia, niin sit se olisi ihan done deal ehdottomasti. Mikä on hurjin asia, mitä joku on ehdottanut sulle, mikä niin liittyisi tämmöiseen seksuaaliseen nautintoon? No, mä ehkä itse sanoisin, että se on aika silleen se tuntuu mulle hurjalta, koska mä en koskaan haluaisi tehdä niin. Mut miehet usein niin kuin, lähettää mun viestiä semmosesta, että suostuisinko mä niinku potkii heitä niinku kasseille. Okei, joo. Siis silleen väkivaltaisesti ja satuttaa niinku heitä. Ja no tätä pyyntöä kuulee aika usein ja se on semmonen, että se on sinällään hurja, koska mä en vaan kykenisi satuttaa ketään niinku mistään rahasta. Suomessa niinku vielä on tämmöisiä tyyppejä, jotka haluaa just, että potkitaan munille. Mutta Berliinissä yksi asiakas kysyi multa, että voinko mä ajaa mun autolla hänen yli. En ajanut. Joo, se on ihan hyvä. Sitten olisi voinut kuitenkin tulla syyteet. Joo, kyllä ajoit yli. Siis hän olisi ihan halunnut yksinkertaisesti mennä makaamaan maahan ja että mä menen niinku tämmöisellä hiljaisella vauhdilla niin, että hän saa maata siinä, että mä menen yli. Ja mä tiedän, että niinku hän on harrastanut sitä paljon. Että mä tunnen tyttöjä, jotka on, niinku, mutta ne on tietysti vaatinut häneltä, että hän kirjoittaa tämmöinen sopimus alle. Joo. Mutta siis hän tykkää tosi kovista jutuista. Mutta toi munille potkiminen, niin se on kyllä semmoinen, siitä kannattaa ottaa paljon rahaa. Älä tee ilmaiseksi. Joo, en mä kyllä tekis varmaan. Poskit vaan sille hiljaa. Juuri mistäänkään rahasta. Mutta ei täysillä kato. Joo, mutta sit se huutaa siinä, että lujempaa mä maksatan. Sitten mä oon vaan silleen, että Sitten sä vaan sanot, että kuule, odottaminen on paljon tuskallisempaa. Niin, joo. Koska oikeastaan odottaminen on aika tuskallista. Kyllä. Mä odotan mun leikkauksia niin olit oikein. Mikä sulla on tulossa pakaraleikkaus nyt seuraavaksi vai? Ei, no mä nyt meen konsultaatioon ja ainakin silmäluomileikkaus tehdään nyt ja toivottavasti silmien implantointi tulisi kans silleen suhteellisen nopeasti, mutta nyt ei mitään isompia leikkauksia ennen kuin noi terveysongelmat on selvitetty. Niin, mä luin, että sä oot kirjoittanut siitä, että sulla on dysmorfinen tämmönen. Niin ei, siis mä tarkoitan sitä, mihin mä meinasin kuolla. Okei. Joo, niin se, eikö sekin liittynyt leikkaukseen? Joo, tai siis siihen, että no nyt on vähän niinku sit käynyt silleen selväksi, että mä sairastan yhtä semmoista sairautta, mutta mä tarvitsen siihen ensin diagnoosi ja sitten diagnoosin jälkeen vasta ehkä lääkityksiä ja näin edespäin. Joo, Että ei se tapahtuisi uudestaan. Okei. Sä oot aika paljon tehnyt leikkauksia. No, vaan 4. Mitkä kaikki? 3 kertaa rinnat ja nenä ja tietysti kaikki jatkuvat piikkihoidot. No niin, kasvoille. Joka kuukausi. Paljon sulla menee kuukaudessa rahaa tuohon? Siis ihan kaiken ylläpitämiseen mä sanoisin, että semmonen 1 000. Joo. Koet sä, että keho on yksi tärkeimpiä asioita, että tuntee olonsa seksikkääksi vai?
En mä tiedä. Mä oon kokenut oloni ihan äärettömän seksikkääksi ennen kaikkia leikkauksia ehdottomasti. Ehkä jopa tavallaan enemmän seksikkääksi, koska silloin se oli aivan varmaa, että jokainen mies piti mua viehättävänä. Okay. Ja nykyään se on silleen, että ei kaikki välttämättä pidä, mutta jotkut pitää sitten erityisen viehättävänä. Ja se rajaa sitä ryhmää huomattavasti paljon kovemmin, se on ihan totta. Niin kyllä mä sanoisin, että mä oon ollut paljon seksuaalisesti varmaan itsevarmempi niin kuin nuoren ennen kaikkia leikkauksia, mutta en mä sitä itsevarmuutta silloin lähtenyt hakemaankaan. Mutta varmasti ehkä on ollut ainakin hiukan itsevarmempi silloin. Moni sanoo, että tissit vaikuttaa itsevarmuuteen, seksuaaliseen itsevarmuuteen naisella. Mä en edes tykkää, että mun rintoihin kosketaan ollenkaan juurikaan tai mitään sellaista, niin se on lähinnä ärsyttävää. En vaikka voisi kuvitella, että mä menisin jonkun miehen kanssa sänkyyn ja se alkaisi vaikka puristelemaan mun rintaa, niin se olisi niinku ihan semmonen hirveä turn off. Aika moni mies ajattelee, että nainen tykkää rintojen puristamisesta. Ei, ja se on niinku, ei. Saat ihan vähän niinku, ehkä koskee, niin se juurikaan tuntoaistiin, niin se on tosi laaja niinku tuntovaurio, että mä pystyn tuntemaan niinku oikeastaan ollenkaan pelkästään kipua. Ja sitten on semmoinen tunnottomuus, en pysty tuntemaan niinku kuumaa tai kylmää. Ei se ainakaan mitenkään nautinnollista, jos niin koskee. Onko sulla koskaan käynyt niin, että sä oot jossain julkisella paikalla joku, koska sulla on isot tissit ja totta kai niin miehethän on heti kun ne näkee tissit, niin melkein käsi lähtee automaattisesti menemään. Onko käynyt niin, että joku tulee ja nappaa kiinni? Ei, siis silleen, no baaris varmaan, no naiset tulee aina puristelemaan tissejä ja se on mun mielestä ihan hauskaa ja saa. Mä sanon aina, että saa aina kokeilla, mutta miehet on vähän heti silleen ujompia, että ei ne edes tuu silleen, että naiset niinku tulee varsinkin kun ne on vähän juonut. Niin. Mut ei miehet silleen. Ne saattaa joskus kysyä, että saako koskea. Okei. Silleen kauhean epäilevästi, että joo toki. Ehkä miehet silleen jopa hämmentyy. Silleen, että ne jää silleen hiljaiseksi vaan tuijottamaan ja miettimään, että se tilanne menee ohi ennen kuin ne kerkeekään. Tissit meni jo. Niin. Ne tuli ja ne meni. Niin. Miten pornoelokuvaseksi eroaa normaaliseksistä? No mä sanoisin, että se on tosi fyysisesti vaativaa. Ja siihen voi mennä vaikka useampi tunti. Sen jälkeen on nivelet on kipeät ja täytyy ei voi lähteä enää kauppaan tai mihinkään muuallekaan, että on sen näköinen. Ja se, että se on semmoinen suoritus alusta loppuun semmoinen tosi fyysisesti vaativa. Teetkö sä pornoa? Periaatteessa jotkut sanoo, että mä teen pornoa ja sitten jotkut toiset sanoo, että mä en tee pornoa. Mä teen kaiken, mitä pornos nyt voi tehdä, mutta mä teen sen yksinä, että kun ei mulla ole sitä vastanäyttelijää, niin mä sanoin silleen, että jokainen saa päättää itse, että miten sen määrittelee. Että mä sanon, että mä teen aikuisviihdettä, koska se on viihdettä ja se on aikuisille. Mulla on semmonen oma sivu ja sitten on vielä semmoset niinku premium Snapchat. Niin, missä pääsee vähän niinku sun kanssa ottaa kontaktia ja keskustelemaan. Ja voiko sun niinku fanit toivoa, mitä sä teet seuraavaksi? Joo, ehdottomasti. Ei muut sinällään pyydetty edes mitään niinku ihmeellistä tai kummallista. Mä veikkaan, että se liittyy pitkälti siihen, että mä oon niinku sinällään jo fetissi. Niin mun ei sinällään tarvitse yrittää niin hirveän lujaa tehdä mitään niinku sen ihmeellisempiä asioita. Ja kyllä ihmiset ihan tykkää ja nauttii. Mikä on hauskin juttu, mitä sä oot tehnyt sun sivuilla? No, kyllä mä sanoisin, että se, että mä saan pukeutua, niin se on varmaan hauskin juttu. Että siinä on vähän niin kuin joku semmoinen juoni, että mä oon koulutyttö tai piika tai jotain tällaista. Niin se on hauskaa. Se on oikeasti hauskaa, sit kun pääsee silleen, niin kuin, vähän niin kuin eläytyy siihen juttuun oikeasti. Niin. Ja sitten tietää, kuinka paljon muut ihmiset niin kuin nauttii siitä, mitä sä teet. Oletko harjoitellut näitä juttuja, esimerkiksi sitä, että mitä pornoelokuvissa tehdään tai niin, katsomalla pornoa, tai miten sä oot niinku harjoitellut sitä? No, mä oon kattonut paljon pornoa. Mä sanoisin, että mä oon ollut aina pornon suurkuluttaja. Niin. Ja sit mä katon pornoa, katson sitä. Ja sit mä katson sitä silleen, vaikka päivittäin mun Twitteri, mikä on Instagram, niin se on pelkästään täynnä pornoa. Että mä seuraan siellä vaan pornosivuja, niin siellä mä tavallaan ihailen sit taas muiden tyttöjen sitä työtä. Oletko törmännyt siellä johonkin sellaiseen, mitä sä et tekis? Joo, on paljonkin semmosia asioita, mitä mä en tekisi. Toistaiseksi ainakin mä
mä oon kieltäytynyt kaikista niinku anaalijutuista. Et ei oo ollut kysyntää ensinnäkään. Niin. Et sitä ei ole sinällä ainakaan multa hirveästi kaivattu. Haluaisitko joskus tehdä jollakin isolle tuotantoyhtiölle elokuva? Joo siis, no mä ajattelen sitä niin, että sit kun mun leikkaukset on kaikki tehty, niin sen jälkeen kyllä varmasti. Et en kenellekään muulle tekisi kuin jollekin isolle tuotantoyhtiölle. Mikä on helpoin tapa saada orgasmi? Hyvä porno. Katsomalla vai itse tekemällä? Katsomalla. Mitä kummallisempaa, sitä parempi. Mikä on sun suosikki seksiväline? Semmonen pieni vibra, tiedäks? Joo. Semmonen pieni. Joo. Mihin kohtaan se laitetaan? Siis ihan siihen klitoriksen päälle ja mä käytän aina mun miehen kanssa sitä, että se on niinku meidän semmonen suosikkijuttu ja yhteinen ja semmoista mä en myöskään käytä missään mun niinku elokuvissa enkä työssä. Joo. Et se on vaan niinku mun... Teidän välillä? Joo. Joo. Mikä on Henkilökohtaiseen. paras asento panna, kun on se pieni vibra ja se on siellä klitoriksella, niin onko se niinku takapäin? Kyllä se vaan sitten takapäin kuitenkin sekin, et... Joo. Jos sua pannaan takapäin, niin tykkäätkö sä käyttää tyynyä tissien alla vai pistääkö sä pään sinne tyynyyn ja puret sitä tyynyä, ettei huuto kuulla naapuriin asti? No kyllä mä aina tykkäisin laittaa niinku ihan silleen, että ei mitään niinku tyynyjä eikä sellaisia, Niin. että niinku naama vaan alas ja takapuoli. Joo. Eli tyyny lentää lattialle. Joo. Mikä on paras paikka harrastaa seksiä? No kyllä se sänky vaan on paras, koska siellä sä voit tehdä niitä kaikkia temppuja, sun ei tarvitse miettiä ja varoa ja sattuu polvet ja, ja niinku jossain suihkustyyliin. Se niinku muuttuu astet hankalammaksi. Et kyllä se sänky vaan on kätevin tai joku niinku hyvä sohva. Ootko koskaan autossa pannut? Joo, autossa, auton päällä. Missä kohtaa päällä? Konepellillä? Joo, se on varmaan ihan perus. Oliko se oma auto vai naapurin auto? Ei ainakaan oma auto. Kaikkien muiden ihmisten auto. Harrastat sä sellaista siis, että sä lähet ulos, etsit kivan auton ja käsket sun miehen panna sua sen päälle? No, tää oli niinku muutama poikaystävä takas sitten, niin me harrastettiin kyllä välillä tollaista. Valitsiko te silleen, että ne oli niinku arvokkaita autoja vai? Arvokkaita autoja sattu olemaan jossain, missä me oltiin juhlimassa. Niin sitten oli pakko mennä paneen sen päälle. Joo. No mitkä kaikki arvokkaat autot sä oot pannut? Ferrari? Siis se oli vaan se yhden kerran, se oli Ferrari ja sitten on ollut vaan jotain ihan tavallisia autoja. Okei. muiden. No oliko se parempi ihmisten. siinä Ferrarin päällä kuin esimerkiksi jonkun Opelin No päällä? on se nyt parempi Ferrari päällä kuin Opeli päällä. Mun täytyy tunnustaa, että mulla on sama harrastus. Mä harrastan kanssa autoja. Ja nimenomaan konepellin päällä ja merkkiautot. Ja sitten jos on vielä mitä tunnetumman ihmisen auto, niin sen parempi. Tykkäätkö sä älykkäistä miehistä? Ehdottomasti se on mun niinku, varmaan isoin turn off. Joo. Mies on niinku äly, että mä en oo ite mikään älykkäimmästä päästä. Miten niinku sitten, jos mies on älykäs, sit se pukeutuu johonkin tyylikkääseen pukuun. Mikä se on, niinku, missä tykkäät? Joskus nuorempana mulla oli niinku semmonen kriteeri ja ulkonäkökriteeri. Ja siitä vaan vuosien varrella se on rapistu ihan kokonaan pois. Et ei mies pysty mua ulkonäöllään mitenkään kiihottamaan. Mut siis silleen, että voin mä nyt ajatella, että toi on tosi hyvän näköinen, mutta siihen se sitten jää. Et sit se kaikki muu henkinen puoli täytyy niinku all checkis. Tän hetken suuri siunaus. Tän hetken suuri siunaus on varmaan se, että mä saan niinku tehdä elämässä mitä mä haluan ja olla niinku oma itseni 100%. Nyt mä saan joka päivä elää semmoista elämää, kun mä niinku haluan, mikä musta tuntuu hyvältä, niin se on Ihan vaan parasta. ihmeellistä.